Se on Porjassa. Kai Suikkasen Billy kanssa. Tampereen Tappara vielä. Kärpät voittaa. Kyllä HIFK tulee viemään mestaruuden. Se on Kärpät jo. Tepsi on muuten mestari. Jokerit. Jyppi on vienyt aina. Se on kyllä IFK ehdottomasti. Helsingin Jokerit. TPS. Vitun kova jengi. Kyllähän plussi voittaa. Lahden Pelikans voittaa tänä vuonna mestaruuden. Jokerit vie, joo. HPK voittaa tänä vuonna. Se on meinaan nää Tappara Tampereelta, joka mestaruuden ottaa tänä vuonna. Jokerit!